Tuula sanoi yhdessä palaverissa tai tämmöisessä julkisessa tilaisuudessa, että nyt täytyy löytyä tilat. It's extremely complicated with the bureaucracy just because it was designed by a semi-god. Otaniemi on omanlaisensa ja mulla on tähän semmoinen viha-rakkaussuhde monesta syystä. Arabiassa näiden maisteriohjelmien, siis kuvataiteen maisteriohjelma ja ympäristötaiteen maisteriohjelma, työtilat kävivät yksinkertaisesti ahtaiksi, tai sanotaan käytännössä työtilat olivat aivan mahdottomat. We moved from TAIC, where we had a classroom for the entire program, where you couldn't even really work with or make dirty works, to a place where we all have our personal studios and are completely free to do whatever we want in it. Because the first year we had a lot of compulsory courses that were in Arabia. So at first I felt a little bit divided between here and Arabia, but then during the second year, when all my compulsory courses were basically over, I had much more time to come here and to we exploit the space a little bit. And right now it's really hard if I think that I would have to leave it eventually. Siis tämähän on kuvataiteen ja ympäristötaiteen opetustilojen kannalta ei ole paras mahdollinen. Me etsittiin täältä silloin hyviä tiloja, koska me tarvitaan korkeita tiloja, väljiä tiloja ja sellaisia tiloja, joissa voi aika huoletta tehdä töitä. This specific building is apparently designed by Aalto, which makes sometimes things a bit complicated because there may be some changes to bring there and there, but it's extremely complicated with the bureaucracy just because it was designed by a semi-god. Näyttää siltä, että me muutetaan seuraavaksi siihen tänne tulevaan taiteiden uuteen taloon ja pois tästä. Kyllä mä toivon, että niin käy. Niin kuin mä sanoin alussa, nämä on vähän epäkäytännölliset nämä tilat. Nämä on enemmän tämmöiset virastotilat. Ja toiveissa hyvä elää, että siitä taiteiden talosta tulee juuri sellainen, että se on monipuolinen ja käyttötarkoituksiltaan kuvataiteen ja ympäristötaiteen opetukselle hyvä. When talking about a new building, I think the first thing they should check is that it doesn't cause health issues for students and staff, because in TAIC it's a well-known fact that by spending lots of time there you get breathing problems. Then that maybe they should come up with some sort of rational way of moving around the building, since also the building in Arabia is just an absurd labyrinth. And then a more personal hope would be that there would be more space for students to study and practice whatever is there to practice in their field than just space for administration. Yeah, exactly. I understand that the school needs to be administrated, but that's not the main mission. Mm-hmm. Eiköhän siellä ole lautakunta, joka koostuu eri alojen asiantuntijoista, joka sitten vaikuttaa. Varmaan tämän niin kutsutun demokratian nimissä ihmiset saa sanoa mitä haluaa, mutta en mä tiedä paljonko ne saa vaikuttaa siihen. I hope that the new campus will make it possible for students to line with each other a bit more, because I think that at the moment there is still a bit of doubts from the designers are looking at the engineers in a weird way, the engineers are looking at the designers in a weird way. I don't even talk about business students. So I have taken some workshops involving the three schools, and it works very well and it's interesting. So I hope that the infrastructure will make this possible for students to meet. To give you an example, we have wood workshop in this building. Oh, yeah. There is a wood workshop in the design factory, which is 50 meters away. There is a wood workshop
100 meters away in the architecture school. So, you know, we could also make larger facilities that are accessible for students from different departments. And then that would be an excellent way to meet, since we would see what we are working on. Mä ymmärrän niitä, jotka on sitä mieltä, että tämä on kampuksena vähän etäinen ja erillinen, eristäytynyt. Sitä tämä on mulle ollut aina. Tämä on ollut tämmöinen aika hermeettinen piiri, johonka kyllä pääsee bussilla, mutta jonka sellainen laajentuminen ympäristöön on rajattu, koska tämä on teidän rajaama ja tämä on tietyn tyyppisen opiskelun rajaama. Mun unelma on se, että tästä tulee espoolaisten ja helsinkiläisten tällainen yliopistopuisto, jossa on kahviloita, ravintoloita, näyttelytiloja. Opiskelijat kohtaavat niin kutsuttuja normaali-ihmisiä, tavallisia tallaajia, jotka tulee käymään täällä. Jotenkin semmoista avoimempaa ja voimakkaampaa loiskiehuntaa tähän koko tilaan.